lähtee, koska haks. Mä otan kello. Ei vittu tuu fast bomb, niin vittu näin isois huoneessa. Notre Dame kello soista. Notre Dame päällä vittu nyt. Mä heitän miinat taas. Kuka spawnaa sit vittu yhden sekunnin? Tempo. Lähetään vaan. Mä liivaan. Kui? Älä selitä. Häksääkö mukaan? Kohat. Hei muuten mä tiedän. Robit. Ei mitään, jähti miinat. Robit, eikö sulla ammoboksit? Oh. Et miten saadaan klaanin nopeammin expää rankkiin ylöspäin? Vaikka klaanin expää menee pisteiden mukaan, paljon tehdään pisteitä aina. Heitä ammo täällä, niin saadaan aina pisteitä. Okay. Kuka ei sit ota? Tuohan mä ite. Mihin mä jäin kiinni? Haluan kuolla. Tuohan mä. Täällä on miinoja. Kolauta mä. Ammo. Ammo. Nakoks hommas sääkin ammoa tuossa saatana. Osti. Aha, mulla on 2 MP siis. Ihan lailla on. Mä sulla PC. Ja tää. Perho. Keskipommi. Niin se toinen meni. Vittu annettaa. Tulee se perässä, tulee perässä. Tulkoon nyt. Vittu mikä jätkää. Näistä on hyvin expaa kuule. Tää klaani expaa, mulla on huomioon syksyssä. Eikö tää tahtaa nyt vittu viisisterissä? Mitä? Kuolee. Ammuu vaan vittu kuolimaa, jos nassuja ei vittu mitään tapaa. Michael, voitko sä korjaa tän peli? Vittu mitä porukka. Sä oot loput, sä oot saanut kaikkia. Miten näin vaan vittu voi kuolla? Kuolattina on kuolla. Naitma. Jos siellä lukee, että joku on tullut viimeinen, niin on vettä parissa. Siellä on vihreät vinkit, vittu mä tankun enemmän kuin vittu tuju. Ei, mikä tää empo? Tää? Äijällä on kakkakikkaria kädessä vittu. Minkä voi pumpata. Sitä näyttää joltain vitu painepesurilta. Kunnon kärttäri. No vittu paras kasvu. Vanha autopesija vittu. No lähinnä. Painepesuri ihan 50. Painepesuri. Meni beissi. Yksi ainakin. Kohta tulee heää. Kukkaruukulla istuu vittu. Paras paikka kolautamaan. No näyttää Team Fortress 2 medikilt toi vitun. Ei näyttää. Rampil ylhäällä yksi. Rampil ylhäällä boksilla. Älä vie ammu. Rambil joku meni mun miinoon, joku meni mun miinoon hiventtiluoneessa. Silleen pää törättää. Noni vittu, tule vittu. Mitä vittu se rumpaa siellä? Ei se näe! Älä ammu vielä, älä vittu ammu vielä. Oli silent shotteja. Vittu se lähti, mitä? No se näkikin silenttä. Ei ollukkaan. Ammu yhden kodin vaan kuri kerrallaan. Tuleeks siitä silent shot? Paljon tulee silleen, et siitä ei kuulu mitään. Jos ampuu vaan yhden takaksi. Mitä sanoo sun modemi taputtelijaks, jos ei kuulu ääniä? Kyllä siellä on keskipommilla miin. Onks ne keskipommilla siis? Kaverilla joskus VR semmonen bugi, että tota, sitä ei nähnyt ikin ketään, sillä oli oikeesti hyvä netti ja kaikki. Että se oli vaan joku sillä menttihuoneessa yks. Joku tietty mappi, niin sitä ei nähnyt aina. Ihan kokonaks. Jep. Vittu mulla on hyviä jätkät. Mennään. Punainen huone jo. Vittu ku vihreä. Toi punainen huone. Jältä. No. Mulla on
vittu mulko. Ah. Miks mä pelaan viisisterillä? Mä olen jo. Okay. Vittu mene nyt saatana kyykky, ei vittu näitä vitun autisteja. Joo! Takaa tulee ampu varo. Ventti huonees. Mene mun miinoihin luultavasti. Siellä on mun miinat, ei hyvä mene sieltä. Keskellä. Menis nyt vittu mun miinoista. Menee meidän portaat ylös, offise. Takas keskellä, keskellä. Ei sit voi kävellä miinoista. Juoksee nyrkit kädes keskellä. Otti voi käden kädellä. Otti tää haulikko vittu. Mä nyrkitän se lapaa. Sillä on täydet HP:t varmaan. 94 meni rolla spacelle päin. Pommissa sisällä. Eppa, eteppa nää, me pois vaan. Nyrkittää. Nyrkit kädet. Not bad. Look at my sniper is amazing, give it a lick. Vittu mitä naatta. Näköjäs. Ihan nice naat. Nä. Nolla. Se oli varmaan historian nopea erä mulla. Tekit tää kaa. Ei! Corner camp fail. Verhoil. Miss. Marimekon verhoil. Vent roomis. Movit varo. Vittu. Ei vittu, Konas, että nää vittu die. Lagaa. Hiilaa itkäs vitu homo. Se onko homo vai? Ah, vittu. Office. Me base. Älä restaa mitään, me länillä. Me plänät tai jotain. Mulla on muuten nousprädi mun screenissä, katso. Onko? Ai, booster. Se on sit snipuet. Oh. Näin täydellisesti. Mä jää digami. Mä näen punaisen huoneen. Mäkin. Mä näen mustaa huoneen. Mä näen keltaisen. Näen pinkin. Tulee taivaalta. Voitto. Tulee snipu. Yrittää vielä, ettei saa voittoa. Mentti huones. Tiipi. Boksella. Nyt tuli pommi. Defakse. Joo. Jaa, ne liivas. Vittu ne liivas, ei vittu. Aivan, Jari. Haittaakse? Jari nakkeja vei.